Jari, sä oot perustanut Promoterin ja kehittänyt sitä jo tosi pitkään. Sulla on itselläsi toimittajatausta. Kerro vähän, että mikä Promoterin idea on? Promoter on pieni tiimi, tehokas tiimi, kokeneita entisiä päällikkötoimittajia tai PR-asiantuntijoita B2B-maailmassa. Me ollaan erikoistuttu tässä markkinoinnin maailmassa ainoastaan siihen, että me viedään asiakkaat mediaan ja varmistetaan, että asiakas saa siitä myynnillisen hyödyn itselleen. No, miten tämä kaikki ihan käytännössä toteutetaan? No, meillä on 2 taikaa, mihin me ollaan erikoistuttu. Me halutaan tehdä muita toimistoja paremmin, ennen kaikkea juttuaiheiden viimeistely, niiden luominen sekä lisäksi niiden pitsaaminen toimittajille. Ja toinen asia, me halutaan tehdä tehokkaasti se, että miten tämä saatu näkyvyys ohjautuu yrityksen markkinointiputkeen sillä tavalla, että yrityksen myynti saa lisää tehtävää, lisää työtä, lisää liidejä oman putkeensa. Mä oon tehnyt työurani aika paljon toimittajana, uutispäällikkönä ja päätoimittajana. Ja siltä pohjalta mä ymmärrän kohtuu hyvin, että millaista viestintää toimittajat haluaa saada yrityksiltä. Mutta Ville, sulla on kiinnostava tätä täydentävä kokemusmaailma. Voitko kertoa vähän siitä? Joo, mäkin olen tehnyt toimittajan töitä, mutta pääosan työurastani oikeastaan Suomen Asiakastieto Oy:ssä, jossa tein yritysviestintää ihan laidasta laitaan, sosiaalista mediaa, sisällöntuotantoa ja vastasin myös siitä, että yritys on kiinnostava ja se näkyy mediassa. Millaisia tuloksia voit kertoa, mitä sait työlläsi aikaan? No, kyllä siinä kai aika hyvin onnistuttiin, kun asiakastiedon nimi näkyy lehdissä ja muualla mediassa lähes päivittäin, että useita satoja kertoja vuodessa. Jos haluat tietää, kuinka onnistuminen PR:ssä voisi olla mahdollista myös sun yritykselle, niin ole ystävällinen ja laita meille viesti. Saat tunnin maksuttoman konsultaation sun viesteistä, sun teemoista, sun tavoitteista ja näkemyksen siitä, kuinka te voisitte päästä mediassa läpi.